Tervetuloa jälleen kerran viikoittaisen luontidokumenttimme pariin. Minä olen Pentti P. Eräröyri ja toimin tänään oppaananne. Olemme tänään saapuneet tänne Helsingin kielilukiolle, joka tunnetaan myös nimenä Heklu, eli Helsingin kielilukio, josta Heklu on lyhenne. Koulutunneja on sen vihreästä politiikasta ja ympäristöteoista, jonka vuoksi koulussa järjestetään viikoittain pakollinen kasvisruokapäivä. Lisäksi koulussa aika ajan opetushallitukselta ripustaa vihreiden lipun ulkonäkyvään lipputankoon. Koulu on myös kuulissa sen kahdesta linjavaihtoehdosta. Joko parempien suosivaa kielilinjaa tai taviksia täynnä olevaa peruslinjaa. Saapuessa tänne näistä kahdesta voi valita jomman kumman. Mutta koska opetushallinto ei myöntänyt kielilinjaa enää ensi vuodeksi, ei tuo ole enää mahdollista. Käydäänpäs hieman peremmälle. Kuten saatamme ehkä huomata, koulu on hieman remontoinnin alaisena. Tästä johtuu oppilaiden levottomuus, nukkuminen tunnilla, heidän ärtyneisyytensä opettajille ja kaiken kaikkiaan aika olo opettaja kohtaan. Käytävillä raikaa usein porakoiden surina ja lekojen pauke. Tästä on harmia sekä vitse oppilaille, myös opettajille. Katsotaan, mitä opettajilla on sanottuna tähän tilanteeseen. No tuo remontti, niin tää on ollut upea mahdollisuus. No siis onhan tää ihan perseestä. Mun piti herätä 10 minuuttia aikaisemmin, mutta se 10 minuuttia tuntui ihan puolelta vuodelta. Mä en enää kestä tätä. Et hyvin niin voi ottaa haasteellisena, mielenkiintoisena kokemuksena. Aivan järkyttävää. Tästä poraamisesta ja melusta, niin se on tosi hyvin herättää meidät tunnilla. Kun me tehdään muuta, niin yhtäkkiä niin kuin kunnolla niin kuin reippaasti pirteytyy, kun pomppaa tuolista. Siis aivan järkyttävää. Sydän on meinannut pysähtyä. Itse osaa vetää rauhassa tsetoi tuolla, mutta koska täällä on hirveen meteliä paukeen, niin en mä voi nukkua. Joo, on tää työmaa. Ei. Että musiikillisestihan se on hieno, kun tulee niinku taustat. Tulee taustabiitti epärytmissä ja silleen, että seinät tärisee, niin siihen pystyy tekemään esimerkiksi industrial musiikkia hyvin päälle. Ja se matka Herttoniemessä sinne Hitsaankadulle, niin kuin se oli jotain 100 kilometriä vähintään. Joo, no siis nämä Hertsikan tilat on niin masentavia, että ei siellä oikein jaksa mitään opiskella tai muutenkaan olla, että sieltä vaan läkkiä pois. Sitten tästä, että sen lisäksi, että luokassa on ollut niin kuin nyt tosi tunkkana ja kuuma, niin onneksi on säilynyt sit se tasapaino, että täällä niin kuin käytävillä ja kaikkialla muualla on ollut niin kuin jääkylmää. Niin sehän on niin kuin keskimäärin erittäin mukava. Siellä oli ruuaksi leipää ja suolakurkkuu ja voita välillä. Ja sun mitä järkeä jatkat? Halusin vaan ihan chillaa tuolla. No perseestä. Tässähän on tutustunut niin kuin moniin ja saanut niin kuin ilmaisia taukoja, kun on seissyt vessajonossa. Et se on ollut niin kuin upeata päästä käyttämään kahta vessaa, kun on 600 henkeä niitä käyttämässä. Niin, siis tosiaan, eihän me olla täällä mitään töitä tehty. Me vaan sluivataan täällä. Meillä kuitenkin tuntipalkka juoksee, niin ei meitä kiinnosta kauan tässä kestää. Haistakaa. Et kaikin puolin niin upea haaste ja sehän, kun ihminen menee polvilleen, niin aina on niin kuin mahdollisuus parantaa. Heklu, eli Helsingin kielilukio, tunnetaan myös sen liikkuva kouluhankkeesta, jossa opiskelijoita yritetään saada liikkumaan koulupäivien aikana. Abiturienttislaiskimikset eivät ole komikaan otettuja tästä hankkeesta kuitenkaan, koska eihin se kohdistuu kaikista voimakkaimmin. Tästä esimerkkinä ovat oppitunnilla pidettävät pompputuokiot, jolloin nukkuvia abeja yritetään saada ylös pulpeteista. Hei, nyt muistatteko te, on kaksi olla-verbiä, omistaa ja olla. Joo, no niin, hyvä. Hei, nyt mä keksin. Tulkaa kirjoittaa tänne tää oikea vastaus. Minulla on kissa. Jos se menee oikein, niin uploadit. Jos menee väärin, niin kaikki tekee 5 kyykkyä. No ei! No, 3 kyykkyä. No ei! No, vaikka yksi punnerus. Ei! Mikä liikkuva koulu tää on? Yrittäkää nyt.
Olemme myös saaneet tietoomme, että abiturienttis Laiskimist on siirretty toiseen rakennuksen opiskelemaan. Tämä johtuu siitä, että koulussa ei ole tarpeeksi tiloja, eivätkä he mahdu jokaisen luokan opiskelemaan. Kuitenkaan ensimmäisen luokan opiskelijoita ei ole siirretty tuohon kyseiseen siirtorakennukseen, koska he eivät tunne koulua tarpeeksi hyvin. Sain juuri korvanappiini tiedon, että abiturientti Slaiskimis on ahvettu matkalla siirtokohteeseen. Sinne siis. Me ollaan saatu tietoa, että abei kohdellaan huonosti näissä tiloissa. Ja niitä ei edes tarjota kunnon ruokaa. No siis saahan ne jotain eväitä tuoda, olihan tuolla jotain näkkärimuruja. Elikkä ne ei saa kunnon ruokaa. Saaks ne edes mitään virkisteitä, kuten esim. Jotain kahvia tai teetä? Kaiselle kahvin keitin, en mä kahvista. Ollaan me opettajat täällä heitä virkistämässä. Eli siis te olette laittanut kaiken vastuun ravinnon saamisesta opiskelijoille? Niin, joo, kai sitten. Eli teitä ei siis kiinnosta toisten oppilaiden ruokailuajat, koska niitä on vaikeampi erottaa? No, niissä on tulevaisuus nuorissa. Nyt riitti tämmönen! Pahoittelemme äskeistä välikohtausta. Sain juuri koronappini tiedon, että abiturientti Slaiskimiksiä on havaittu erinäisillä risteilyaluksilla bilettämässä. Vielä kouluaikana. Opettajat eivät kyllä tykkäisi. Sinne siis. Täällä ei ole kunnon bileet menossa. Tarkin vaihtaa ammattini bilehirmuksi. Mitä paljon mukavampaa kuin safariseikka. Minä olen Pentti P. Eläröörin ja tämä oli viikon Luonto 2. Tarnaa!